sanoneen, että täältä et enää leipääsi revi. Turha sinun on tänne jäädä peukaloita pyörittelemään ja nurkkiin kuseksi. Siitä ei tule lasta eikä paskaa. Juot vaan itsesi pilalla ja turhaudut. Tuossa on autoavanet. Saat sen minulta perintöä, kun olet aina pitänyt siitä enemmän kuin muut. Eikä niistä muista mihinkään ole. Jos ne eivät jää tänne kitumaan, ne masentuvat etelässä ja hyrttävät itsensä. Ja sen minä vielä sanon, ettei tämä touhu minua enää huvita. Mutta ei minusta sitten tarvitse mallia ottaa. Paskamaista on tämäkin. Rakas kuitenkin, ja siksi sen mä talletaan. Lupaukset pettävät, tiedänhän sen. Välittänyt en, olin onnellinen. Muistoasi säilytän vuosien taas. Iltahetkeni se kauan.